Kuunteluharjoitus. Videon kuvauksessa on linkki kysymyksiin. Ensin tutustu kysymyksiin. Kuuntele kertomus. Kuulet sen 2 kertaa. Sen jälkeen vastaa kysymyksiin. Oletko valmis? Onko sinulla viherpeukalo? Jos haluat olla onnellinen loppuikäsi, ryhdy puutarhuriksi, väittää vanha kiinalainen viisaus. Kun aloitat kasviharrastuksen, huomaat pian, miten paljon iloa se tuottaa. Kaupoista voit ostaa joko kukkivia huonekasveja tai viherkasveja, joita pidetään niiden koristeellisten lehtien vuoksi. Oman kasvin voit kasvattaa usein myös pistokkaasta. Se tarkoittaa sitä, että pieni kasvin oksa tai lehti laitetaan vesilasiin valoisaan paikkaan juurtumaan. Kun juuret ovat selvästi näkyvissä, pistokas istutetaan ruukkuun. Ensin ruukun pohjalle laitetaan pieniä kiviä tai ruukun palasia. Sitten ruukku täytetään kukkamullalla. Pistokkaan ympärille lisätään vielä multaa ja se painellaan tiiviiksi niin, että kasvi pysyy hyvin pystyssä. Tämän jälkeen multa kastellaan huolellisesti. Talvella huonekasvit lepäävät, kuten luonnonkasvitkin, eivätkä kasva. Silloin huonekasveja kastellaan vain noin kerran viikossa. Kastelukannu kannattaa samantien täyttää valmiiksi seuraavaa kastelukertaa varten. Näin kasvit saavat sopivasti huoneen lämpöistä vettä. Maalis- ja huhtikuussa valon määrä lisääntyy ja kasvukausi alkaa. Tällöin kasvi vaihdetaan isompaan ruukkuun, jos ruukku on käynyt liian pieneksi. Mullan vaihto tekee monille kasveille hyvää. Uudesta mullasta ne saavat ravinteita. Useimmat huonekasvit pitävät suihkuttamisesta, joten pieni suihkupullo on viherpeukalon vakiovaruste. Onko sinulla viherpeukalo? Jos haluat olla onnellinen loppuikäsi, ryhdy puutarhuriksi, väittää vanha kiinalainen viisaus. Kun aloitat kasviharrastuksen, huomaat pian, miten paljon iloa se tuottaa. Kaupoista voit ostaa joko kukkivia huonekasveja tai viherkasveja, joita pidetään niiden koristeellisten lehtien vuoksi. Oman kasvin voit kasvattaa usein myös pistokkaasta. Se tarkoittaa sitä, että pieni kasvin oksa tai lehti laitetaan vesilasiin valoisaan paikkaan juurtumaan. Kun juuret ovat selvästi näkyvissä, pistokas istutetaan ruukkuun. Ensin ruukun pohjalle laitetaan pieniä kiviä tai ruukun palasia. Sitten ruukku täytetään kukkamullalla. Pistokkaan ympärille lisätään vielä multaa ja se painellaan tiiviiksi niin, että kasvi pysyy hyvin pystyssä. Tämän jälkeen multa kastellaan huolellisesti. Talvella huonekasvit lepäävät, kuten luonnonkasvitkin, eivätkä kasva. Silloin huonekasveja kastellaan vain noin kerran viikossa. Kastelukannu kannattaa samantien täyttää valmiiksi seuraavaa kastelukertaa varten. Näin kasvit saavat sopivasti huoneen lämpöistä vettä. Maalis- ja huhtikuussa valon määrä lisääntyy ja kasvukausi alkaa. Tällöin kasvi vaihdetaan isompaan ruukkuun, jos ruukku on käynyt liian pieneksi. Mullan vaihto tekee monille kasveille hyvää. Uudesta mullasta ne saavat ravinteita. Useimmat huonekasvit pitävät suihkuttamisesta,
joten pieni suihkupullo on viherpeukalon vakiovaruste. Videon kuvaukseen on lisätty linkki, josta voit tarkistaa vastaukset.